ohjelman parissa. Eli meillä seuraavana puheenvuorossa täällä on Ilkka Kettunen ja laadukkaan portfolion salaisuudesta kertoo meille. Ja oikein raikuvat aplodit hänelle tänne sisälle. Joo, kiitos. Mikä antaa minulle kompetenssin puhua portfoliosta? No, olen tehnyt portfolion 30 vuotta sitten ja itse asiassa löysin sen tuosta hyllystä, niin tämä voi panna kiertää. No, olen myös osallistunut Ornamon portfoliojameihin, että siellä niitä varmaan järjestetään ensi talvenakin. Ja sieltä voi saada sitten oppia kanssa. Noista alumneista niin tosi hienoja esityksiä oli all female alumneilla. Ja he edusti tämmöisiä niin kuin muotoiluintensiivisiä, perinteisiä muotoiluintensiivisiä yrityksiä, mihin me muotoilu niin kuin helposti yhdistetään. Mutta nythän viimeiset vuodet on ollut semmoinen trendi kenties havaittavissa, että tämmöiset muotoiluintensiivinen teollisuus niin kuin on alkanut palkata muotoilijoita yhä enemmän in-house muotoilijoiksi, ja kun taas nämä alumnit oli kolme heistä oli yrittäjiä, niin tämmöinen niin kuin teollisuudessa, esimerkiksi pankkialalla tai jossain kaupan alalla, S-ryhmässä tai jossakin, on jo omia muotoiluosastoja, joissa on kymmeniä muotoilijoita töissä, ja se niin kuin tämä muu teollisuus, jotka palkkaa muotoilijoita erilaisilla taustoilla, niin on niin kuin määrällisesti ja taloudellisella volyymilla paljon isompi kuin tämä perinteinen muotoiluintensiivinen teollisuus, huonekaluteollisuus tai näin. Ja sitten lisäksi tämmöiset isot monialaiset suunnittelutoimistot, jossa on insinööriosaamista ja muuta, niin palkkaa myös paljon muotoilijoita. Tuossa just viime viikolla tuli tuo Ornamon lehti. Minä satun olemaan Ornamon hallituksessa, niin sen takia mainostan sitä koko ajan. Ornamon opiskelijajäsenyys on 25 €. Niin siellähän Ornamon Design Duunit-palvelussa, jonne yritykset voi ilmoittaa, että halutaan palkata tämmöinen ja tämmöinen muotoilija, niin viimeisen vuoden aikana on ollut ilmoituksia toista sataa, ja eniten on ollut kysyntää niin kuin UI- ja UX-designereilla, eli vuorovaikutuskäyttöliittymä muotoilijoilla. Näitä ilmoituksia, työhakuilmoituksia on ollut, tai halutaan muotoilijatöihin ilmoituksia ollut 80. Ja seuraavaksi eniten on ollut graafisia suunnittelijoita haettu 51, sitten palvelumuotoilijoita 45, ja sitten tulee niin kuin nämä perinteiset teolliset muotoilijat, sisustusarkkitehdit, teollisia muotoilijoita 16, sisustusarkkitehdit 16 ja niin poispäin. Eli tämmöinen niin kuin, tällä hetkellä, kenties tulevaisuudessakin, niin tämmöinen digimuotoilu ja digimuotoilija niin kuin on se todennäköisin tai hyvä mahdollisuus työllistyä todennäköisesti. Ja tämän lisäksi Ornamon selvitysten mukaan digimuotoilija tienaa enemmän kuin teollinen muotoilija tai sisustusarkkitehti. Voin panna tämänkin Ornamon lehen kiertää. Tämä on tämmöinen työelämänumero tuntuu oleva. Niin kiitoksia myös tästä otsikosta, joka laadukkaan portfolion salaisuus, niin sanoisin, että se salaisuus on epätäydellisyys, keskeneräisyys ja jatkuva täydentäminen. Että tavallaan niin kuin se ajatus täydellisestä
portfoliosta tuotteena, niin mun mielestä se kannattaa niin kuin unohtaa, vaan pyrkiä semmoisen alhaiseen julkaisukynnyksen, esittämiskynnyksen portfolioon tai alustaan portfoliolla, jota voi koko ajan täydentää, koska se on heti huomenna, se on jo vanhentunut ja sitä pitää helposti pystyä kaiken aikaa ylläpitämään. No sitten toinen salaisuus tuli mieleen, että jos joku kollega sulle näyttää omaa portfoliotaan, tavallaan avaa oman sydänverensä siihen kaikkien näkysälle, niin silloin kannattaa ehkä kehua sitä portfoliota. Ja sillä tavalla teet kollegaan ikuisen muistijäljen ja hän muistaa sinua aina miellyttävänä ihmisenä loppuelämänsä. Ja tämä tavallaan tämmöinen niin kuin kollegan positiivinen kannustaminen niin on ehkä näistä työelämätaidoista niin kenties semmoinen niin kuin tärkeämpi taito kuin sitten se tekninen muotoiluosaaminen. Näin väittäisin. No tosiaan viime loppukeväästä osallistuin tähän Ornamon netissä, oli portfoliojamit ja siellä pohdittiin, että minkälainen on hyvä portfolio, selkeä, sitten tietenkin kysyin tekoälyltä, että minkälainen on hyvä portfolio. Ja ei minusta tämä tekoälyn vastaus ollut ollenkaan hassumpi, että mä täällä lihavoinnilla nostin muutamia asioita, jotka pidin niin kuin hyvänä, että siellä on otsikkoja ja esitellään prosessia ja portfolio on sellainen, että se on helppo pitää päivitettynä. Yksi tämmöinen tosi hyvä kirja portfoliosta ja työn hausta ja siis nimenomaan muotoilun työhausta amerikkalaisessa kontekstissa tietenkin on tämä Tanner Christensenin Designer's Guide to Interviewing. Ja minä aluksi, kun tähän törmäsin, niin ihmettelin, että miten voi muotoilutyöhaastattelu kirjoittaa kokonaisen kirjan. Mutta itse asiassa tämä on tosi hyvä ja löytyy täältä meidän kirjastosta ja itse sain tähän niin kuin tähän esitykseen paljon ideoita tästä lähteestä. Mutta sitten meidän Savonian kirjastosta löytyy aika paljon muutakin portfoliokirjallisuutta, niin kuin sisustusarkkitehtin portfolio ja vaatetussuunnittelijan portfolio ja näin poispäin. Niin kirjallisuutta kyllä löytyy. Ja tietenkin sitten netistä löytyy ohjeita ja esimerkkejä hyvistä ja huonommista. Mitä sitten Wikipedia sanoo? Aikoinaanhan puhuttiin, että Wikipediaa ei saa lainata niin kuin opinnäytetyössä tai tällainen, mutta mun mielestä sitä voi lainata, kunhan tuo sen esille, että ymmärtää, että se ei välttämättä ole asiantuntijan kirjoittamaa tekstiä. Asiantuntijat ei välttämättä Wikipediaan kirjoita, koska heti seuraavana päivänä joku maallikko voi pyyhkiä heidän tekstinsä pois. Mutta tämä portfolio ja tämmöinen visuaalinen portfolio, muillakin aloilla on tietenkin portfolioita, mutta tämä visuaalinen portfolio on niin kuin meidän muotoilijoiden spesialiteetti ja tämmöinen niin kuin supervoima. Nyt sitten ottaisin tämän esille, että tämän portfolion tarkoitus on ainoastaan saada sinulle kutsu työhaastatteluun. Että se ei ole sen kummempi sen niin kuin tavoite. Et sitten kun olet saanut kutsun työhaastatteluun, niin sit sillä portfoliolla ei niin kuin tee mitään. Että se portfolio pitää rakentaa sillä, että sitä joku katselee, sun mahdollinen tuleva työnantaja katselee sitä itsenäisesti. Se pitää sillä rakentaa. No, aikoinaanhan portfolio saattoi olla tämän näköinen, ja itse asiassa ei tämä nytkään olisi niin kuin mahdoton formaatti portfoliolle, että pistät kaikki sitä mukaan, kun teet uusia duuneja, käytät sitä arkistona ja pystyt sieltä sitten nopeasti nostamaan niin kuin jotakin esille.
No tietenkin nykyään sitten portfolio ymmärretään digitaalisena, että on joku alusta tai joku yhteisö, johon sitten jollekin alustalle laittaa töitään esille. Mitä jossain muotoiluyrittäjäkursseilla aikaisemmin aina hoettiin, että kukaan ei tule hakemaan sua kotoasi, mutta nykyään se menee näin, että kukaan ei tule hakemaan sua kotoasi, mutta Instagramista kyllä, koska niitä löytyy niitä opiskelijoita, jotka on saanut duuneja ihan sen takia, että joku on löytänyt heidät jostakin. Ja nyt tämä Finnish Designers täällä on sitten Ornamon opiskelijajäsenillekin auki tämmöinen suomalainen muotoilutöiden esittely alusta, jossa mullakin on siellä sivut, joka on WordPress-pohjainen. Ja sitten tässä on jotain, en minä näistä tunne sen kummemmin muuta kuin, että tämä Webflow täällä alinpaisena on tämän Tanner Christensenin suosikki. Eli voitte tietenkin tämän Tannerin oman internet-portfolion, Webflow-portfolion käydä joskus katsomassa, että miten hän itse esittelee. No, tämä niin kuin työnhakuprosessi menee suunnilleen karkeasti tällä tavalla, että ansioluettelo, portfolio, työhaastattelu menisi mahdollisesti kaksiosainen. Ja sitten tämä oli mullekin uusi ajatus, tämä portfolioesitys, joka jossakin, tämä on tietenkin amerikkalainen kaava, mutta sieltähän ne valuu ne kansainvälisten yritysten käytännöt Suomeenkin, niin mahdollisesti sulle tulee sitten loppuvaiheessa työhaastattelua, niin mahdollisuus esittää sitä, että saat 30 minuuttia jonkun raadin edessä esittää sitä osaamista. Ja nyt tämä portfolioesitys niin ei ole sama kuin se portfolio. Meillä tuossa viime viikolla oli tämän talon asiantuntijat esittelee heidän yksikkönsä toimintaa ja avasi sen heidän nettisivut. Ja rupesi plärään niitä nettisivuja ja sitä kautta esitteli sitä toimintaa. Todella niin kuin tylsää. Kyllähän se on helppoa, se on sillä valmiina aina käsillä. Mutta tämmöiseen, että jos saat tämmöisen tilaisuuden, niin siihen pitää rakentaa sen oman portfolion aineiston pohjalta erillinen, niin kuin semmoinen irrallinen esitys. Ja palaan siihen sitten myöhemmin. Mutta että mitä siinä portfoliossa voisi olla, niin tietenkin siellä on sen tukena on ansioluettelo, jossa on sitten näitä yksityiskohtia, että se voisi olla tämmöinen, mutta että siellä on näitä projekteja ja tietenkin opiskelijoilla on kouluprojekteja, jotka on kenties tehty jonkun ryhmän kanssa yhdessä, niin siellä tietenkin on hyvä mainita, että ketkä on siihen osallistunut ja mikä sinun rooli on siinä ollut. Ja sitten, että nämä projektit liittyy sitten tähän osaamiseen, jota haluat esitellä. Mutta sitten, jos sä harrastat vaikka niinku ratsastusta, niin sitä ei välttämättä kannata tuoda sinne portfolioon esille. Mutta jos harrastat vaikka valokuvausta, niin silloin se on mahdollista tuoda sitten, se tukee sitä muotoiluosaamista, niin semmoinen kannattaa tuoda siellä esille. Tämä on tästä Austin Kleonin kirjasta, ja mä olen hehkuttanut aikaisemmin tätä Austin Kleonin Varasta kuin taiteilijakirjaa, ja siltä on pari muutakin kirjaa, että mitä siellä voisi olla siellä portfolion sisältönä. Mutta no joo, sitten siellä ehkä kenties voisi olla hyvä, että on oma kuva. Ja tässä on niin kuin menneiden vuosien muotoilija tähti suomalainen Stefan Lindfors, minun opiskeluaikalaisia tuolta taideteollisesta korkeakoulusta, ja kenties tämmöisiä ehkä itseironisia kuvauksia sitten tämmöisestä myyttisestä taiteilijanerosta. Tietenkin voi lähteä tälle linjalle ja rakentaa tämmöistä linjaa,
Tai sitten esittää itsensä niin kuin, tämmöisenä niin kuin, tylsänä asiallisena kauluspaita jakkupukuisena yhteistyöhön kykeneväisenä tiimin jäsenenä, että sen sijaan, että esittää itsensä oikuttelevana diivana, niin voi olla mahdollinen. No tämän pongasin tuolta juuri tämän Tanner Christensenin sivuilta villatakkeineen. No nyt se on tuonut tämän siis vaimonsa tähän kuvaan. Älkää tuoko sitä tyttöystävää tai poikaystävää siihen portfoliokuvaan, ellette te työskentele yhdessä, kuten tämä pari tässä, niin silloin se on perusteltua. Mutta onko tämä sitten muotoilijamainen kuva? Kenties. No mennään sitten yksittäiseen projektiin, jota esittelet niitä 4, 5 tai 6 siellä portfoliossa, niin yksittäinen case study voisi kertoa vaikka kronologisesti, että mitä siinä tapahtui siinä projektissa. Ja sitten siis se, että portfoliossa olisi niin kuin näitä lopputuotteita tai mallinnettuja, viimeisteltyjä tuotteita tai palvelukuvauksia tai muuta, mitä tahansa, niin ei niin, koska mehän ei myydä niitä tuotteita, vaan me myydään sitä osaamista ennen kuin se tuote valmistuu. Siellä pitää olla niin kuin luonnoksia, sillä että se mahdollinen työnantaja, ja mitä mä oon itse nähnyt niin kuin portfoliota tai luonnoskirjoja, niin siihen menee 5 sekuntia, kun mä sitä plärään näin, niin mä näen, että millä tavalla, jos siellä on näitä luonnoksia, että millä tavalla tämä henkilö ajattelee, ja stemmaako tämä niin kuin ajattelu niin kuin meidän toimiston työtavan kanssa. Niin ei myydä sitä lopputuotetta, vaan sitä edeltävää prosessia, ja miten sitten sen niin kuin esittää. No tosiaan tuote ei ole kiinnostava, joo. Niin. Mutta tässä kirjassa, tämän Christensenin kirjassa, niin oli musta hyvä pointti, että niin kuin, että tuoda se henkilökohtainen kokemus sitä projektia tehdessä esille siinä portfoliossa, että tämmöinen oli tämä lähtökohta ja sitten oli tai ehkä myöhemmin siinä portfolioesityksessä ja sitten oli huippukohdat ja tämmöisiä ongelmia kohtaisia. Näin minä ratkaisin nämä ongelmat ja näin minä tekisin tämän projektin toisella tavalla, jos saisin tehdä sen uudestaan. Lainataan sitten kuuluisaa Michael Jacksonia. Tietenkin sitten, että kenelle sä oot viemässä sitä portfoliota, niin sen voi koota sitten räätälöidä sen mukaan, jos olisi ajatella, että on tämmöinen peruskokoelma ja siitä sitten tekee erilaisia räätälöityjä versioita. Mutta stereotyyppinen, että kuka siellä on vastassa, niin se on muotoilutoimiston johtaja tai esimies sitten isommassa yrityksessä, muotoilupäällikkö tai muu, tai sitten mahdollisesti joku PK-yrityksen yrittäjä tai joku muu asiakas, jolle sitä osaamista myydään. Niin, tuolla oikealla alhaalla, että kuulijat haluavat kuulla, miten sovelsit taitojasi. Miten muotoilu asettuu liiketoiminnan tavoitteisiin. Ja samalla tietenkin, kun sä esität sille Jyrylle sitä portfolioprojektia, niin samalla tavalla sä annat niin kuin työnäytteen, että millä tavalla sä esittelisit sitten toimiston työntekijänä jotain projektia asiakkaalle. Että muotoilijan työstä Krippendorfin mukaan niin kuin 80% muotoilijan työstä on jonkinlaisten esitysten valmistelua tai pitämistä. Niin tästä puhuinkin jo vähän etukäteen, että tämä henkilökohtainen kokemus ja mikä sinun henkinen kasvu ja mikä on matkasi tässä projektissa ja miltä tuntui kun alkoi ja mitä tämä projekti opetti sinulle, niin tämähän olisi sitä niin kuin mielenkiintoista.
Sittenhän saattaa mahdollinen työnantaja järjestää sitten tämmöisiä tehtäviä, kotitehtäviä kenties, että sun pitää analysoida joku muotoilutuote ja kertoa siitä, että miten sä näet sen tai näin, tai teettää jonkun tehtävän. No, taas puhutaan tästä esityksestä, että ehkä tälle pitäisi keksiä muu sana kuin tämä portfolioesitys, ettei se sekoitu sen portfolion kanssa. Amerikasta jalkautunut sellainen tyyli, että kun esitellään itsemme, että näin olen Ilkka Kettunen, ei tullakaan sitten sen aseman tai tutkinnon kautta, vaan tullaan jollain, että no mulla on semmoinen spanieli ja se on kuuro nykyään ja sillä tavalla ja esitetään jotain henkilökohtaista ja näin, joka sitten liittyy ja luo semmoisen helposti muistaa, että tuo oli se tyyppi. Ja minusta tuli muotoilija, kun olin 5-vuotias ja isä antoi minulle puukon ja sanoi, että puukkoa ei saa viedä leikkeihin, niin alkoi mahdoton sitten leikkipuukkojen veistäminen. Ja silloin sillä hetkellä minusta tuli muotoilija. Näin. Miten päädyit muotoiluun? Niin. Joo, näin. Ja sitten esitellään se projekti, mitä siinä tapahtui ja miten se projekti päättyi ja mitä tapahtui sillä välillä ennen kuin alkoi tämä toinen projekti. Että ajatellaan, että tässä 30 minuutin portfolioesityksessä niin sä esittelet 2 projektia. Mitä tapahtui siinä näiden projektien välillä? Ja mitä tapahtui sitten sen viimeisen projektin jälkeen versus tähän nykyhetkeen? Niin nämä olisi niin kuin mielenkiintoisia asioita, että siihen esitykseen tämmöinen draaman kaari, että mistä lähdettiin. Että aluksi olimme hirvittävän innoissaan ja sitten tuli hirveä jännitys ja ahdistus ja riideltiin ja sitten tuli tämmöinen huippuhetki, kun yhtäkkiä se loksahti näin ja eihän muotoilussa tule semmoista, niin kuin hyvin harvoin tulee semmoinen, niin kuin, että nyt se on tässä, vaan se on enemmänkin semmoinen niin kuin hiljainen epäilys, että olisiko tämä tässä. Ja tämä oli menestys, tai voisi olla hyvinkin, että tämä oli totaalisen epäonnistunut projekti, että tämä meni ihan metsään, mutta opin siitä kuitenkin paljon, niin se itse asiassa nyt kun sanon sen näin, niin saattaisi olla aika hyvä valinta sitten tuohon portfolioon, että miten mä tekisin toisin ja miten mä siitä kasvoin. No, älä lue omaa tekstiäsi, anna kuvien vahvistaa sitä, mitä puhut. Älä lue tekstiä heijasteistasi ikinä. Käytä kuvia, vältä tekstiä, vähän on parempi. Esitä joku erityinen pointti, niin kuin että tämä on 42% parempi tapa esittää. Keskity tuon vaiheisiin tai yksityiskohtiin, ehkä ihmisiin. Et kun dokumentoitte omaa tekemistänne tuolla pajalla tai jossain muualla, niin ottakaa sellaisia kuvia, joissa näkyy te tekemässä jotain. Eikä pelkästään siitä jutusta kuvia, vaan teistä tekemässä jotain. Koska 10 vuoden päästä se, mitä te teitte, ei ole enää mielenkiintoista, mutta te nuorena tekemässä jotain, niin se säilyy mielenkiintoisena ja säilyy jälkipolville ja teidän retrospektiiviseen näyttelyyn sitten, kun olette 80, niin se on mielenkiintoista materiaalia. Ja sitten vielä viimeinen opetus, että ei kannata ikinä PowerPoint-esitystä lopettaa tämmöiseen kiitokseen, vaan se kannattaa lopettaa niin kuin johonkin semmoiseen juttuun, josta niin kuin voidaan sitten jatkaa keskustelua, joka herättää kysymyksiä ja on ne ydinkohdat. Et voihan tuonne pienellä panna kiitos. Ja tässä olen 27-vuotiaana vietän 3 urani onnellisinta päivää pajan nurkassa veistäen balsapuusta ja lentokonevanerista hengarin malleja. Kiitoksia.
Kysy tällä. No näin palvelumuotoilun opiskelijana sinne mun portfolioon tulee sellaisia projekteja, mitkä vaatis kuitenkin vähän sitä selittämistä, niin miten tasapainoilla sen tekstimäärän kanssa, kun sitä pitäisi kuitenkin avata sitten kirjallisesti, että mikä se projekti on ollut, mitä on tehnyt, ja kuitenkin pitäisi välttää sitä tekstiä? Hyvä kysymys. Olisiko yleisössä kellään hyvää vastausta tähän, koska tämä palvelumuotoilun esittäminen portfoliossa on minulle vähän niin kuin uusi asia. Tuo on mahdottoman hyvä kysymys, että Kirsi on siellä. No mun mielestä Ilkka kiteytti tuossa hirmu hyvin sen, että tavallaan se lopputulema ei siinä ole niin kiinnostava kuin se, että mitä sillä ratkaistiin. Mikä oli se polttava kysymys tai se haaste, mihin te sitten lähditte palvelumuotoilun avulla sitä vastausta löytämään. Ja myöskin se, että mikä muuttui, on myös aika hyvä kiteytys. Ja se, että kun nostaa esille sen, että jos on jotain konkreettista kerrottavaa, jotain prosenttia tai lukua, niin se on aina hyvä nostaa portfoliossakin esille. Niin, ja palvelullahan käyttäjiä, että näkyy ne käyttäjät siellä, niin Seppo. Vielä tämmöinen, että palveluthan on siinä mielessä erityinen juttu esittää portfoliossa, että kun ne on aineettomia, niin niistä se luonnostelu on vähän erilaista, mutta me opitaan palvelumuotoilun kursseilla, spoiler, niin, visualisoimaan niitä abstrakteja asioita, ihmisten välistä vuorovaikutusta, aineettomia juttuja. Ja niitähän voi käyttää siellä myös selostamaan sitä, mitä on tehnyt. Ja tänään nähtiin esimerkiksi Jenniltä hyvä esitys, piirteen esitys, jossa oli tämmöisiä kiteytymiä. Ja siinä hienosti nousi esille, että jos sä oot hyvä kiteyttämään asioita, niin sitten elä ja hengitä sitä, missä olet hyvä. Että siinä näkyy nämä kiteymät. Niin siinä on vaikka yksi semmoinen vähän malli, että jos on hyvä visualisoimaan aineettomia asioita, niin minkälaisen tunteen se portfolio pitäisi ehkä välittää. Kiitos. Muita kysymyksiä? Mitä Antti kommentoi siellä? Yritin olla nostamatta kättä. Noi Kirsin ja Sepon vastaukset tai näkemykset oli hirmu hyviä. Nimenomaan mäkin ajattelin, että ehkä se, että käytä se iso kuva tai joku pinta esittelemään jollain tavalla sitä, että se mielenkiinnon kohde saadaan jonnekin huomio kiinnitettyä ja sitten ne muutamat sanat, mitkä on niin kuin aiheotsikkona tai kiteytymänä, niin kuin Seppo sanoi, niin semmoisena, mihinkä voit niin kuin tarttua ja kertoa, että miksi tämmöinen asia on siellä nyt tärkeä. On se sitten sen Kirsin sanoman muutoksen idea tai joku muu, mutta että sulla on siinä se jutun juoni, mitä kertoo. Kyllä, ja kyllä, jää että jos siellä on tämmöinen tekstiblokki näin, niin sitä ei lueta. Tiedän kokemuksesta, että jos teette kilpailutyö, jos siellä on tämmöinen lukemista vaativa, niin ei. Se pitää niin kuin saada nopeammin visuaalisesti se. Kiitoksia. No niin, oikein raikuvat aplodit tästä. Kiitoksia, paljon upeita kysymyksiä tuli sieltä ja vastauksiakin niihin.